Hyvää iltapäivää. Tervetuloa tähän ikäihmisten kotihoidon ja kaikenikäisten omaishoidon kärkihankkeen webinaariin. Meillä on tänään aiheena asiakas- ja palveluohjaus ja vähän ajatellaan näin, että saadaanko iäkkäiden palveluita yhteensovitettua asiakas- ja palveluohjauksella. Minä olen Anja Noro. Mä toimin täällä ministeriössä tämän kärkihankkeen projektipäällikkönä. Ja minulla on täällä vieraana meidän maakunnallisten kokeilujen hankepäälliköt. Nyt annankin teille puheenvuoron. Voitte lyhyesti esittäytyä tässä nyt meidän katsojille. Mä olen Kettunen Marjut ja olen toiminut Kymenlaakson ikäopastin hankkeen projektipäällikkönä. Ja mä olen Mäkihallilan Essi, toiminut Pirkanmaan ikäneuvohankkeessa projektipäällikkönä. Mä olen Johanna Ritvanen ja tosiaan Varsinais-Suomesta tulen ja Kompassi-hankkeen hankepäällikkö. No niin, tervetuloa mukaan. Ja tänään kun me puhutaan tästä asiakaslähtöisyydestä ja asiakas- ja palveluohjauksessa, mutta me puhumme myöskin siitä näistä isosta tavoitteista, mitä meillä on tässä kärkihankkeessa ollut. Tämän yhdenvertaisuuden lisääminen, parempaan palveluun koordinaation ja kustannusten kasvuhillintään liittyvistä asioista. Mutta ennen kuin me menemme näihin isoihin tavoitteisiin, niin mikä teidät sai nyt kun siinä vaiheessa, kun lähditte niin kuin pohtimaan tätä mukaan tuloa tähän kärkihankkeeseen, niin mikä asia teitä nyt kaikista suurimmin veti mukaan juuri asiakas- ja palveluohjaukseen? No, Kymenlaakson maakunnassa oli aika semmoinen selkeä käsitys, kun tuli tämä hankejulistus, että tämä keskitetty asiakas- ja palveluohjaus on se teema, jota Kymenlaaksossa lähdetään hakemaan rahoitusta ja kehittämään. Ja ehkä se oli se tunnistettu, että siellä oli paljon tehty hyvää kehittämistyötä jo palveluohjauksen näkökulmasta. Kotihoito oli kehitetty aikaisemmissa hankkeissa ja sitten ehkä niin kuin tunnistettiin, että tässä on juuri se keskeinen strateginen painopiste, mitä nyt tulee kehittää. Pirkanmaalla hyvin samoja lähtökohtia, että siellähän Tampere isoimpana keskuskaupunkina, niin keskitetty asiakasohjaus on toiminut jo sen kymmenisen vuotta. Muissa maakunnan kunnissa sitten vähemmän tai eri lailla, niin kyllä siellä nähtiin heti se, että nyt asiakasohjaus on se tässä nykymallissa tilanteessa, kun palvelutuottaja lisää tulee ja sote-maakuntauudistus siellä siintää, niin se homma, millä me saadaan tosiaan nämä kustannukset hallintaan ja se asiakaskeskeisyys oikeasti näkyviin. Joo, no varmaan aika samantyyppisesti kaikilla, että meillä oli myös Varsinais-Suomessa niin vanhustyön johtajat jokaisesta kunnasta, niin lähtivät miettimään sitä hankehakemusta silloin ja siitä pohjalta sitten lähdettiin liikkeelle, että kaikki vanhustyön johtajat olivat siinä mukana ja osa näistä kumppaneistakin nyt sitten, mitä hankkeessa on ollut ja nähtiin myös, että tämä Kaapo on se keskeinen teema sitten, että meillä oli hyvin paljon myös kehitetty niin kuin eri kunnissa asiakasneuvontaa ja ohjausta, mutta että ehkä siitä puuttui semmoinen yhtenäinen malli sitten, mitä haluttiin nimenomaan tehdä, eli tämmöistä maakunnallista kuntarajat ylittävää niin kuin neuvontaa ja ohjausta ja nostaa niitä hyviä niin kuin kokemuksia ja muita esiin sitten kunnista, että miten me saadaan se yksi yhteinen paras tällä hetkellä mahdollinen malli sitten tehtyä, niin se oli varmaan se asia. Ja sitten meillä oli tosiaan Varsinais-Suomessa se omaishoito oli sitten toisena teemana ja sitten haluttiin vahvasti tuoda myös tähän neuvonnan ja ohjauksen ja palvelutarpeen arvioinnin osioon niin nämä ICT-järjestelmät, että ne oli semmoinen meidän kanssa suuri juttu, että koettiin, että se tieto ei kulje ei asiakkaasta eikä myöskään palveluista maakunnallisesti, niin se oli varmaan semmoinen keskeinen tavoite myös. No niin, tässä tuli tällainen käsite kuin Kaapo. Ja Kaapo on yhtä kuin keskitetty asiakas- ja palveluohjaus. Ja teillä on ollut nämä Kaapo-kokeilut sitten siellä teidän maakunnissa. Ja nyt kun
ajatellaan sitä asiakaspalveluohjausta tämmöisenä niin kuin keskitettynä maakunnallisena toimintana, niin minkälaisia yhteistyökumppaneita teillä tässä nyt tavallaan oli rakentamassa tätä keskitetyn asiakaspalveluohjauksen mallia siellä omassa maakunnassa? No, meillä oli tietenkin luonnollisesti nämä kaupungit ja kunnat, jotka tähän meidän alueeseen kuuluu, ja sitten meidän sairaanhoito- ja sosiaalipalveluiden kuntayhtymä Karea. Ja sitten meillä oli tämmöisiä, Postin kotipalvelut oli aluksi mukana, mutta sitten vetäytyi hankkeen aikana pois. Ja sitten meillä oli tämmöisiä yhteistyökumppaneita, jotka ei osallistunut tähän valtioavustuksen hakuun, niin sosiaalialan osaamiskeskus SOKOM alueella toimiva ja Hyvinvointia kotiin, joka on niin kuin yksityisen palveluntuottajan edustaja, ja sitten Kymenlaakson muistiluotsi, joka oli järjestötoimijan edustaja. Pirkanmaalla samalla tavalla, että kunnat tietysti siinä keskeisimpinä mukana. Ihan kaikki kunnat eivät lähteneet mukaan, että noin mitä laskettiin, että 98% kunnista, jotka mukaan lähti, niin oli se yli 75-vuotiaiden väestöpeittävyys kuitenkin, jotka lähtivät, että muutamat sote-palvelunsa ulkoistaneet kunnat eivät lähteneet mukaan. Ja sitten meillä oli tässä yrityskumppani Luonnonhoiva Oy, joka on pitkään tuolla Tampereella kotitorimallissa ollut mukana, ja sitten kaksi Pirkanmaan senioripalvelut ja Tampereen kaupunkilähetys, joiden kanssa erityisesti tätä lähitorimallia kehitettiin, eli just tätä fyysistä, verkostomaista, alueellista neuvontaa, ohjausta ja kaikkea muuta siinä muassa. Tämä oli se meidän niin kuin ydinkokoonpano, jolla tätä hommaa kehitettiin. Joo, meillä oli myös Varsinais-Suomessa, niin kaikki kunnat oli luonnollisestikin mukana, ja sitten me oli 5 järjestöä, missä niin kuin oli osassa jo maakunnallistakin toimintaa, ja osassa järjestöistä niin kuin ehkä tuli hankkeen myötä maakunnalliseksi toiminta. Sitten meillä on ollut Varsinais-Suomen yrittäjät mukana, ja sitten mä nostaisin kyllä erityisesti kuntien niin kuin ihan ammattilaiset myöskin, että meillä on noin 200 asiakasohjauksen ja omaishoidon ammattilaista ollut kunnista mukana, johtajat toki ja esimiehet myös, ja sitten nostaisin vielä myös asiakkaat ja omaiset, eli niin ne on semmoinen tärkeä voimavara, mitä on käytetty ja keiden kanssa on niin kuin arvioitu näitä toimintamalleja, keneltä on kysytty ja ketä on haastateltu ja saatu arvokasta palautetta heiltä. Mutta ehkä se on myös sitten semmoinen asia, että meidän täytyy vielä siinä tsempata, että saataisiin vielä paremmin heidät sitten mukaan jo ihan siihen alkukehitysvaiheeseen ja muuta, että ei ainoastaan arvioimaan tai olemaan kehityksessä mukana, vaan sitten nostetaan niitä asioita ihan sitä kautta esiinkin, että mitä pitäisi tai minkä tyyppistä pitäisi asiakasneuvonnan ja ohjauksen sitten olla. Niin tällaisia toimijoita. Voi olla, että joku nyt unohtui, mutta että tosiaan niin paljon monen tyyppistä ja monipuolista niin ihmistä on ollut mukana. Joo, komppaan Johannaa, ja meillä kanssa vahvasti kuntien asiakasohjaajat oli mukana, ja sitten että tärkeätähän tässä just oli, että me tehtiin sitä yhteistä maakunnallista mallia. Ja sitten ehkä yhtenä, että nämä alueen vanhusneuvostot oli meillä kanssa hyvin vahvasti mukana työpajoissa ja asiantuntijoina, esimerkiksi käyttökokemuksia kerättiin näissä muun muassa näihin ICT-kehittämiseen liittyvissä asioissa. No, tässä nyt tuli tämmöinen asiakas- ja palveluohjaaja. Me puhutaan keskitetystä asiakas- ja palveluohjauksesta, niin no mitäs nämä nyt on sitten nämä asiakas- ja palveluohjaajat, ja mistä te nyt heitä niin kuin saitte sinne, minkälaisella osaamisella, mitä he tekee? Voisitte vähän tällaista asiaa nyt tässä vähän keskustella keskenänne, että minkälaisia ratkaisuja te tämän asian kanssa teitte? No, mä voisin ensi kertoa, että me
tunnistettiin, että tämä asiakas- ja palveluohjaajan osaamisen vahvistaminen oli yksi ihan meidän hanketavoite. Ja me sitten lähdettiin rakentamaan sitä niin, että muodostettiin tämmöinen asiakas- ja palveluohjaajan osaamiskartta, eli tavoitetila. Me tunnistettiin siinä näitä osaamiseen liittyviä muutostrendejä ja sitten ihan teemakohtaisesti niitä tavoitteita hahmotettiin. Ja sen pohjalta sitten toteutettiin tämmöinen aika mittava kysely, joka osoitettiin meidän maakunnassa 50 asiakas- ja palveluohjaajalle, jotka työskentelee sillä alueella iäkkäiden palveluissa. Ja siihen vastasi 47 asiakas- ja palveluohjaajaa siltä alueelta. Ja kyselyn tulokset osoitti, että osaaminen on vahvaa, mutta sitten oikeastaan se osoitti, että sitä tulee vahvistaa juurikin niillä osa-alueilla, joissa tämä toimintamalli on niin kuin muuttumassa. Et esimerkiksi tämä monituottajamallin toteuttaminen, esimerkiksi asiakkaille eri palveluvaihtoehdoista kertominen, niin sitä osaamista tulee vahvistaa. Ja tämän kyselyn perusteella me muodostettiin sitten tämmöinen osaamisen vahvistamisen suunnitelma, josta meillä on sitten ihan raportti. Ja sitä sitten tuolla meillä ensi vuonna meidän Kymenlaakson sosiaali- ja terveyspalveluiden kuntayhtymässä voidaan sitten siellä toteuttaa. Että hankkeen aikana sitten ei ehditty sillä tavalla sitä suunnitelman mukaista osaamisen vahvistamista toteuttaa. Mutta me voisin sitten antaa Essille ja Johannalle sitä, että ketä ne sitten ne asiakas- ja palveluohjaajat oikeastaan on. Jep, jos mä tässä vaiheessa, koska just noita osaamiskarttaja ja muita asioitahan paljonhan, kun me ollaan tässä kuitenkin kolme hanketta yhteistyötä tehty, niin näitähän paljon myös palloteltiin ja vertailtiin, mutta ja se mikä varmaan yhtenäisestikin oltiin kaikki sitä mieltä, että mekin se asiakasohjaajan tehtävä kuva sitten rakennettiin, että ne osaamisvaatimukset pitää olla, että AMK-tasoinen tai vastaava sote-alan osaaja, eli meidän asiakasohjaajat on koulutustaustaltaan geronomiaa, sosionomiaa, sairaanhoitajaa, terveydenhoitajaa, ja ovat kunnissa lähteneet vähän eri tehtävistä. Sitten paljon varmaan kotihoidon palveluohjaaja on ollut semmoinen edellinen ammattinimike, että mitä tuossa laskettiin, että 38 uutta asiakasohjaajaa koulutettiin tässä Tampereella Orivedellä jo toimineiden lisäksi, ja Orivesiläisiäkin myös jatkokoulutettiin, ja sitä yhteistä koulutuskarttaa tehtiin siinä. Johanna varmaan tarkentaa, täsmentää myös. Joo, kiitos. Joo, ihan komppaan edellisiä, että on tässä aika paljon vaihdettu näistä asioista varmaan mielipiteitä ja muuta. Ja meillä Varsinais-Suomessa varmaan niin ehkä tällä hetkellä on nimenomaan se osaaminen, mitä on niin kuin ollut aiemminkin, eli näitä olemassa olevia neuvonta- ja ohjauspisteitä ajanvarauksella tai ilman tai muuten, että mitä sitten kunnissa on ollut, niin näissä toimivat asiakasohjaajat. Et varmaan juurikin tämä, tai korostaisin sitä ainakin meillä erityisesti, että niin kuin tämä palveluihin ohjaus ja palvelujen ohjaus, että olisi se koko repertuaari käytössä, että ei ainoastaan ohjattaisi välttämättä niihin oman kunnan palveluihin, vaan sitten laajemmin tosiaan, ja myöskin sitä, että se asiakas arvioitaisiin ensin, että perinteisesti vähän niin kuin eri palvelujen näkökulmasta on asiakasta arvioitu, ja se on semmoinen varmaan, mitä on saatu tässä hankkeen aikana vietyä paljonkin eteenpäin ajatusmallina, mutta että meillä on ihan yhtä lailla niin paljon tekemistä vielä, että on tunnistettu asioita, mitä sitten jatkossa täytyy esimerkiksi tämän valinnanvapauden myötä sitten niin erityisesti vielä miettiä asiakasohjaajien kanssa, että miten pystytään tukemaan sitten iäkästä näistä asioissa. Näin. Sitä voin vielä just tuohon täsmentää, mitä muistelen ja mitä tässä THL:nkin just julkaistussa selvityksessä nousi, että kun kysyttiin myös asiakasohjelta, että mitkä he niin kuin itse kokee tuonne, missä tarvii eniten koulutusta, niin lainsäädännölliset asiat sieltä paljon nousi, että tässä tehtävässähän pitää tietää
hallintolaista tosiaan sosiaalihuoltolakiin ja kaikkea siitä väliltä, kun kuitenkin he ovat myös niitä, jotka niitä päätöksiäkin tekevät. Ja yksi, mitä paljon korostettiin ja yhdessä työstettiin ja koulutusta rakennettiin, oli tämä niin kuin ratkaisukeskeinen ajattelutapa tähän, että mikä on sen koko asiakasohjauksen se perustakin, että eihän me niin kuin asiakkaan puolesta mitään tehdä, vaan just tällä, että tuodaan sitä tietoa asiakkaan käytettäväksi ja tuetaan häntä niissä omissa voimavaroissa ja niiden tunnistamisessa. Että kyllä siellä moni sanoi, että vaikka se ratkaisukeskeinen helposti kuulostaa hienolta asialta ja niin kuin yksinkertaiselta, mutta kun pääsi siihen, se kuitenkin muuttaa sitä ajatusmallia ehkä aika paljon, jos vertaa just vaikka sitä entistä kotihoidon palveluohjaajan näkökulmasta, jossa se kavalkaadi sulla on, että on kotihoidon palvelut ja katsotaan, miten niistä saadaan muokattua ihmiselle sopiva, kun nyt se on just tavallaan toisinpäin se asetelma. Joo, ja siitä, mistä me ollaan kans puhuttu yhteisestikin siitä asiakasohjaajan niin kun tietopohjasta tai niistä, että on välineitä, millä se tietoa hallitaan. Eli kun asiakasohjaajan tietomäärä on aika suuri hallita kaikki nämä eri toimijat ja palvelut, niin meillä pitää olla niin kun toimivat järjestelmät, minkä kautta se asiakasohjaaja löytää sen tiedon. Ja meillä on puhuttu, niin kuin varmaan teilläkin, tämä alueellisuus. Eli asiakasohjaajan täytyy, kun asiakas soittaa esimerkiksi asiakasneuvontaan, niin täytyy löytää sitten sieltä järjestelmistä, että mitä sillä alueella on asiakkaalle tarjota. Että tämä on vaatinut myös näiden niin kuin meidän ICT-järjestelmien kehittämistä sen asiakasohjaajan työn tueksi. Ja sitten mitä korostaisin itse myös, tämä moniammatillinen työ, että koska yksin tätä laajaa tietopohjaa ei voi hallita, niin tarvitaan myös siellä työyhteisössä tätä moniammatillista työtä. Ja sitten Johanna, sä puhuit siitä asiakasneuvonnan osaamisvaatimuksista, niin haluaisit se siitä lisätä? Tuota. Joo. No meillä on varmaan niin kuin Varsinais-Suomessa sillä tavalla, meillä on pyritty niin kuin tekemään siis asiakasohjaajien näkökulmasta käsikirjaa, mitä he on niin kuin itse toivoneet sinne, niin siellä on esimerkiksi just tämä riskien tunnistaminen on aika suuressa osassa. Ja on tehtykin tämmöinen niin kuin tavallaan ensitiedon keruulomake sitten, mistä lähtee kumuloitumaan sen asiakkaan tietoja työvälineeksi niin kuin laadullisesti samantyyppiseen asiakasneuvontaa, niin nimenomaan, että saadaan samalla sapluunalla sitten asiakkaat jo siinä kohtaa arvioitua ja sitten toisaalta, niin, että tunnistettaisiin systemaattisesti kaikki ne riskitekijät, mitä sitten mahdollisesti tulee esiin. Että ei sillä lailla, että kaikille kaikkea, mutta se, että täytyy niin kuin herätä huoli ikään kuin siitä, että miten sitten eteenpäin viedään niitä asioita ja kuka on se, joka tarvitsee sen tarkemman avun, niin se on se tärkein asia siellä neuvonnassa ja todella vaativa asia myöskin. Et meillä on tosiaan tehty asiakasohjaajien näkökulmassa tämmöinen huoli herää -työväline, missä on näitä tunnistamiseen liittyviä asioita sitten niin mainittu ja kirjailtu. Et se tulee siinä meidän käsikirjassa tulee sitten olemaan myöskin se sisältönä niin vielä. Joo. Ja käsikirja oli varmaan semmoinen, mitä en muista, oliko teillä Kymenlaaksossa se nimi, millä se teitte, mutta just se, mihin kanssa just koottiin kaikki se, niin kun tiedetään, että meillä ei kouluista tällä hetkellä valmistu asiakasohjaajia vielä tällä hetkellä sellaista koulutusta, niin mikä on varmasti semmoinen, mikä tämän koko IT-kärkihankkeen myötä on varmasti niitä, mitä nyt ihan kansallisestikin sitten mietitään niitä yhteisiä käytäntöjä siihenkin, että just tämmöinen asiakasohjaajan käsikirja nähtiin, että se on myös se, kuinka kohan monisivuinen siitä Pirkanmaallakin meillä sitten oikein tuli, mutta että nähtiin, että se on just myös se väline sitten, että millä me saadaan niitä uusia ihmisiä sitten koulutettua. Just tätä moniammatillisuutta just komppaan, että sehän on myös sen, ei vaan sen niin kuin asiakasohjaustiimin
tiimin niin kuin se, että siellä on tosiaan enemmän vaikka terveydenhuollon osaajaa, enemmän sitä sosionomiosaajaa, että he siellä pystyvät konsultoimaan toisiaan, vaan just myös se, että kun se kenttä on niin paljon iso, että siihen pitää sitä moniammatillista mallia rakentaa, että se asiakasohjaaja ikään kuin se koordinaattori siihen, että löytää aina sille asiakkaalle ne parhaat hänen tarvitsemansa, että onko siihen kuinka paljon kuntoutuksen ammattilaisia, sosiaalityön ammattilaisia, ketä liian, vähän nyt mikä se jokaisen henkilön tarve on, että just tämä tunnistaminenhan on se aika niin kuin iso homma sille asiakasohjaajalle, sen tärkeys sitten, että, mutta hän ei ole se, jonka tarvii kaikki se työ itse kuitenkaan tehdä. Tämä on tosi mielenkiintoinen tämä asiakas- ja palveluohjaajan työnkuva ja työtehtävää, ja tämähän on niin kuin tavallaan tällainen keskitettynä toiminta, tämä on aivan uudenlainen toimintamalli. Tällaistähän ei sillä tavalla ihan näin laajana ole ollut. Niin nyt jos ajatellaan niin kuin asiakkaan näkökulmasta, iäkkään asiakkaan näkökulmasta tai omaishoitoperheen näkökulmasta, niin millä tavalla se nyt itse asiassa muuttuu, tämä asiakkaan kohtaaminen, kohtelu, kuinka pitkälle asiakas- ja palveluohjaus niin kuin vastaa siitä asiakkaasta ja mikä se rooli on suhteessa muihin palvelutuottajiin, että niin kuin nyt näkisi, että mitä uutta tämä nyt sitten tuo ja tuoko tämä niin kuin enemmän tämmöisen asiakaslähtöisen näkökulman tähän toimintaan? Joo, kiitoksia. No mä näen, että tässä on niin kuin monia näkökulmia itse asiassa, että iäkäs asiakas tietenkin, kun soittaja on ehkä tottunut, että jostain vastaa joku tietty henkilö, niin saattaakin olla aika yllätys, että vastaakin joku toinen tai muuta. Mutta että toisaalta mä näen sen hirveän tärkeänä myöskin, että meillä oli aika pirstalainen esimerkiksi tämä asiakasohjaajien niin kuin työskentelyajat, puhelinajat esimerkiksi, että oli kerran viikossa tunti tai kolme kertaa viikossa puoli tuntia tai aamulla tai illalla tai näin, niin nyt me ollaan sitten täällä keskitetyllä mallilla saatu joka kuntaan sitten 9-3, niin tällä hetkellä on se suomenkielinen puhelin auki ja 9-12 on nyt sitten ruotsinkielinen. Ja tosiaan niin pidän tosi tärkeänä sitä, että meillä on myös työvälineet siihen, että sitten kun tulee tilanne, että tarvitaan jotain eksaktia tietoa sinne kuntaan, eli neuvonnan ohjauksen osio voi olla varmasti semmoinen, että anonyymistikin pystytään käsittelemään yleisiä asioita, mitä iäkkäiden niin kuin arkeen liittyy ja muuta tämmöistä. Mutta että sitten kun lähdetään tosiaan siihen, että huomataan, että tarvitaan tarkempaa selvittelyä tai että asiakas itse tuo esiin, että haluaa kotikäynnin tai muuta, että tarkempaan tai nähdä kasvotusten neuvontapisteessä tai muuta, niin sitten siinä vaiheessa, kun asiakas tunnistetaan niin ihan sosiaalihuoltolain mukaisesti, niin meillä on se mahdollisuus siihen asiakkuuden alkuun ja siitä lähtee niin kuin kunnan oma työskentely. Mutta tämähän sillä on tulevaisuuteen varmaan ihan pohjaava malli, että niin kuin mallina tämä voidaan istuttaa ihan mihinkä tahansa organisaation tai toimintaympäristöön, et siinä mielessä. Mutta se on tällä hetkellä, että varmaan sitten tulevaisuudessa, kun saadaan maakunta ja sinne järjestäjän palvelut, yhtenäiset tietojärjestelmät ja muut, niin itse näen sen niin, että silloin voidaan varmaan asiakasneuvonta ja ohjausta tehdä pidemmälle, kun pystytään sitten katsomaan niitä asiakastietoja jo siellä keskitetysti, kuin mitä tällä hetkellä, kun ne on sitten kuitenkin kunnissa olevia asiakas- ja potilastietojärjestelmiä, ja siinä vaiheessa aina asiakkuus sit siirtyy sinne kuntaan. Et iäkkäiden näkökulmasta niin kun on vähän varmaan puolin ja toisin, että jos on kovin niin kun henkilöitynyt pienessäkin kunnassa, että aina juuri tämä henkilö, niin saattaa olla, että tarvitaan edelleen tämmöisissä kunnissa tietenkin se kasvotustenkin asiointi ja sen tutun henkilön kanssa asiointi tai joku puhelinnumeroita suoraan pystyy ottamaan yhteyttä tai muuta, mutta toisaalta saadaan laaja-alaisesti sitten myöskin iäkkäiden näkökulmasta niin, ja omaisten näkökulmasta myöskin, että omaiset on semmoinen tärkeä voimavara ja läheiset tietenkin sitten iäkkäille asiakkaille, niin heille kaikille sitten saadaan laaja-alaisempi palvelu ja sitten myöskin pidemmät aukioloajat ja mahdollisuus esimerkiksi ottaa chatin kautta sitten yhteyttä, että jollei halua sitten soittaa tai muuta, niin
Et siinä on monia puolia tässäkin asiassa. Että, ja näen, että paljon on vielä kehitettävää ja pohdittavaa näissä asioissa, mutta että hyvään alkuun on päästy tässä nyt sitten hankkeen aikana ja jatketaan työskentelyyn nyt sitten. Joo. Kyllä, ja varmaan just se, mikä koko sen kaapomallin, just se idea on, mitä ollaan kaikki niillä, jotka vähänkin jonkun meidän hankkeen dioja nähneet, sitä kolmiokuva-ajatusta tosiaan, että, tai mitä jo tuli tuossa aikaisemminkin näkyviin, että se kolmivaiheisuus siinä, että jos kun meidän asiakkaat on eri tilanteessa, meidän ikääntyneet on hyvin heterogeeninen porukka, että meillä on kaikille sitä kaikkea, että se mikä on kaikille avointa, että tiedetään, että on nyt vaikka se yksi ja sama puhelinnumero, on ne yhdet nettisivut, että jos mulle jotakin vähän pientä tulee, niin mä voin olla sinne yhteydessä ja kuitenkin luottaa siihen, että sieltä saa sen neuvon ja tuen, että sitä, mitä meillä monet esimerkiksi sanoi, kun tämä maakunnallinen puhelinneuvontaa lähdettiin kokeilemaan tuossa noin vuosi takaperin, niin kun monessa kunnassa sille oli iso tilaus ja sitten siellä kuulemma niin kuin moneltakin asiakkaalta tuli sitten sitä palautetta, että okei, täältä olisi saanut vielä niin kuin laajemminkin sitä tukea ja ohjausta, että oltiin ehkä totuttu niin kuin aikaisemminkin, että sun pitää vähän osata tietää soitella 5 eri ihmiselle niin kuin eri asioista, toi tietää vähän kuljetuspalveluista ja toi sitten taas jostakin muusta, että sehän on sen koko just se kaapomallin idea, että tämä niin kuin front desk kaikille näkyvä, eli just nämä nettisivut, chatit, puhelinneuvonta, sielläkin on se hyvin laaja osaaminen ja osataan tunnistaa se, että sinne saattaa kuitenkin soittaa ihan niitä, että joka kysyy, että no nyt tarvitsisi vaan vähän pussin niin kuin osoitetietoja, niin että sä silloin alas siellä esimerkiksi, että no nyt minä teen sinulle tällaisen 5-sivuisen kyselyn tässä nyt kuitenkin, mutta sitten taas toisaalta osataan tunnistaa, että jos tosiaan se tarve on ehkä jollekin vähän laaja-alaisemmalle palvelutarpeen selvittämiselle, niin se koko prosessi toimii, että sitten näille meidän paljon palveluja tarvitseville sitten tosiaan on se asiakasohjaaja, joka sen kotikäynnin tekee yhdessä asiakkaan kanssa sen palvelutarpeen arvioinnin ja niiden muiden tarvittavien ammattilaisten kanssa. Ja hän on sitten se, joka ihan sitten myös sen, mitä me pidettiin kauhean tärkeää Pirkanmaalla, että kun hän on myös, joka sen päätöksen tekee, siellä päätöksen perässä on se hänen nimi. Ja asiakas voi ottaa hänen suoraan sitten yhteyttä, että no mitä tämä mun päätös nyt tarkoitti. Niitä päätöstekstejäkin muun muassa vanhusneuvostojen kanssa käytiin läpi, ne on aikamoista jargonia välillä, mitä siellä ikäihminen saa lukea, niin sehän siinä on se, niin kuin tavallaan tärkein on sitten, jos monelle sitten tietysti niin kuin paljon palveluja tarvitseville puhutaan, se kotihoito saattaa kuitenkin olla sit se pääpalvelu, päivittäinen palvelu, niin tietysti se päivittäinen asiointi käy siellä, mutta että tehdään niin kuin tavallaan asiakkaalle niin kuin selväksi siinä alussa, että tämä asiakasohjaaja on sulla se, joka siinä alussa käy sen koko tilanteen sun kanssa läpi, ja sitten jos siellä tulee jotakin niihin palveluiden tuottajiin, joita saattaa siis olla monia, niin tämä on se yksi tyyppi, johon sinäkin voit olla suoraan yhteydessä, mutta tietysti niin kuin asiakasohjaajat myös niiden eri palvelutuottajien kanssa on, sitten voi olla yhteydessä, mutta tavallaan just sitä, että on se yksi paikka, ne lähitorit, mitä ne eri kunnissa nyt eri nimillä sitten ootkaan, ja puhelinneuvonnat, että voit sinne matalalla kynnyksellä ottaa yhteyttä ja luottaa siihen, että sieltä saadaan tietoa tai viedään se asia eteenpäin, jos on tarve. Joo, ehkä jos vetäisi vähän yhteen, niin tavallaan väestötasollahan se tarkoittaa ikääntyneille, että just tämä asiakasneuvonta on tämmöinen kynnyksetön ja monikanavainen ja saa neuvoa kysyä ilman, että kertoo nimeäänkään. Ja sitten tavallaan, että asiakasneuvonta just hyödyntää sitä koko repertuaria, niin kuin Johanna aiemmin sanoi. Mutta sitten ne, jotka tarvitsevat sen palvelutarpeen arvioinnin, niin se on tietenkin tärkeä niin kuin maakunnan asukkaiden näkökulmasta, että se toteutetaan yhdenvertaisesti samoilla toimintatavoilla, jolloin se palvelujen järjestäminen ja suunnittelu on yhdenvertaista maakunnan asukkaiden välillä.
Ja sitten ehkä semmoinen kolmas asia, minkä nostaisin, niin se palvelukoordinaatio. Eli kun nyt tosissaan meidän palveluohjaajat on usein ollut niin kuin siellä palveluissa. On vaikka varhaisten palvelujen palveluohjaaja ja kotihoidon palveluohjaaja, ja sitten se asiakas on törmännyt tämmöisiin rajoihin, että se palveluohjaaja on joutunut hänelle sanomaan, että hänen vastuut loppuu nyt tässä tähän, ja hän ei voi tätä sinun asiaa enää tässä edistää tuota yhteyttä tuohon seuraavaan palveluohjaajaan. Niin tavallaan nyt nämä tällaiset rajat poistuu, eli kun se keskitetyn asiakasohjauksen asiakas tai palveluohjaaja, millä nimikkeellä hän nyt sitten onkaan, niin hänen tehtävä on katsoa sitä asiakkaan kokonaisuutta. Eli se ei ole enää niin kuin palvelujen prosessi, vaan se on asiakkaan prosessi. Se kuulostaa kyllä siltä, että se asiakaslähtöisyyttä siinä niin kuin tavoitellaan, ja on tosi mukavaa, että ne asiakkaat ja omaiset on ollut siellä sitä kehittämässä. Minkälaisia välineitä siihen nyt sitten tarvitaan, että voidaan niin kuin toimia yli kuntien ja yli palveluntuottajien niin kuin asiakkaan asioiden eteenpäin viejänä? Joo, eli niin meillä Varsinais-Suomessa varmaan niin kuin ensimmäisenä on nämä ihan niin kuin informaatiopalvelut ja mitä on pyritty rakentamaan tässä hankkeen aikana. Ja tosiaan nyt meillä on julkistettu tämä kompassiasiakasneuvonta.fi-sivusto, missä on nyt sitten palveluluokat, mitä on sitten katselmoitu myös iäkkäiden kanssa, että olisi niin kuin periaatteessa se näkymä, mitä iäkäs sitten mahdollisesti tarkastelee tai omainen, niin sen tyyppinen, että pystyy helposti löytämään, että se on niinku semmoisella kielellä esitetty, että oli siellä sitten taustalla mitä tahansa palvelutietovarantoa tai suomi.fi tai jotain muuta vastaavaa sitten jatkossa, mutta että se käyttöliittymä olisi ikään kuin semmoinen helppokäyttöinen. Ja tämähän ei tietenkään tarkoita sitä, että kaikkien täytyy siitä lähteä liikkeelle, että edelleen monikanavaisesti niin voi tulla ihan kasvotustenkin sitten tietenkin niin saamaan neuvontaa tai soittamaan tai chatilla. Ja se on ehkä semmoinen asia kanssa, mitkä harvemmin tulee keskustelu, että sehän palvelee myös sit jatkossa niin kuin laajempaa asiakasneuvontaa ja ohjausta, tämä asiakasneuvonta.fi, eli esimerkiksi sairaalan osastoilla pystytään katsomaan mahdollisesti jo palveluita siellä tai muuta, että laajasti ajateltuna kuitenkin se neuvonta ja palveluohjaus on aika laaja-alaista, ja pitää varmaan näitä palvelupolkuja sitten ja muita alkaa tarkastelemaan jatkossa vähän tarkemmin vielä, mutta että asiakasneuvonta.fi on ihan ehdoton, eli täytyy olla niin kuin yksi paikka, mistä nähdään mahdollisimman monipuolisesti järjestöjen, yritysten, kuntien, muiden toimijoiden, ihan vapaaehtoistenkin niin palveluja. Et meillä ainakin Varsinais-Suomessa on kokemus se, että meillä on palveluja, mihin, tai niin kuin periaatteessa se asiakkaan tarve jollekin palvelulle ei kohtaa sitä tuotantoa, eli on niin kuin on palveluja, joihin ei saada asiakkaita ikään kuin, vaikka varmasti asiakkaita olisi, jos tieto vaan kulkisi paremmin. Et se on varmaan semmoinen keskeinen niin kuin sekä asiakkaiden, omaisten että myös työntekijöiden väline sitten jatkossa. Ja sitten meillä on tosiaan tämä keskitetty puhelinrinki, jossa tosiaan asiakasohjaajat kunnista niin vastaavat sitten aina omalla ajallaan sitten siihen puhelimeen. Ja näen siinä tosi tärkeänä nimenomaan tämän niin kuin paikallisen osaamisen. Eli täytyisi niin kuin koko ajan pitää myös huoli siitä, että se paikallinen osaaminen siellä sitten säilyy ja pystytään hyödyntämään niitä asiakasohjaajia sitten ikään kuin omana ryhmänään sitten siinä jatkokehittämisessäkin. Ja sitten meillä on aika laaja tämmöinen asiakasohjaajien niin kun, mikä työnohjausjärjestelmä tai toiminnan ohjausjärjestelmä, raportointijärjestelmä. Ja sen varmaan niin kun ihan ensisijainen tarkoitus on se, että nimenomaan siitä lähtee se asiakkaan tieto kertymään. Eli ettei tarvitse aina kertoa kaikkea alusta asti uudestaan, vaan että tieto siinä kohtaa, kun on asiakkuus mahdollisesti alkamassa ja asiakas niin kun lähtee sinne kunnan palvelutarpeen arviointiin, mikä tehdään kunnan sisällä yhdenmukaisella tavalla sitten, niin siinä kohtaa sitten tämän järjestelmän kautta niin asiakkaan tiedot siirtyvät asiakkaan luvalla.
Ja sitten toisaalta niin me saadaan tietoa myös esimerkiksi tätä kautta niistä palveluista, joita meillä ei ole jollain alueella. Eli meidän asiakasohjaajat aina vie sinne tiedon siitä, että mistä asiasta on ollut kyse sitten missäkin kontaktissa. Ja myös tiedon siitä, että jollei palvelua löydy. Eli saadaan sitten siitäkin ensiarvoisen tärkeää tietoa. Eli toinen on tämä tietenkin raportointipuoli ja tietojohtamisen puoli, mitä sitten tulee siitä. Ja sitten meillä oikeastaan nyt on osoittautunut ehkä vähän aiempaa niin kuin arvellun tärkeämmäksikin, niin nimenomaan tämä konsultointi, eli että pystytään esimerkiksi neuvonnan asiakasohjaajat pystyvät konsultoimaan toisiaan chatin avulla tai muuten, eli pystytään toisen kunnan palveluista kysymään mahdollisesti jo puhelun aikana tai muuten, tai sitten pystytään nimenomaan tätä moniammatillisuutta esimerkiksi niin hyödyntämään sitten chatin avulla, että kaikki on siellä kirjautuneena myös omalla niin kuin ammattiryhmällään, että onko sosiaalityöntekijä, fysioterapeutti, toimintaterapeutti, mitä tekisi jossain tietyssä tilanteessa yleisesti jonkin asiakkaan kanssa tai muuta, että miten pystyn ratkaisemaan tämän, että jollei ole mistään henkilökohtaisesti juuri tämän asiakkaan palvelusta kyse, mikä on sitten tietenkin se nimenomaan hänen asiakastietoihin liittyvä asia. Niin tämän tyyppisiä työvälineitä meillä on käytössä nyt sitten, ja on kyllä koettu, että tai lopputulos ainakin meidän arviointikyselystäkin oli se, että ei ainakaan luovuttaisi näistä, että toki aina käyttöönotossa on haastetta ja opettelua paljon ja hatunnosto meidän asiakasohjaajille tosiaan Varsinais-Suomessa, mutta että hyvä lopputulos kuitenkin saatiin heidän kanssa yhdessä aikaiseksi, että meillä tosiaan niin näitä järjestelmiä ja sitä yhtenäistä prosessia oikeastaan tehtiin ensimmäinen vuosi ennen kuin lähdettiin konkreettisesti miettimään, että mitä me tarvitaan ja mitä niin kuin toiminnallisuuksia näissä järjestelmissä täytyy olla, että minkä tyyppisiä järjestelmiä niin kuin valitaan tähän näin. Et nythän meillä on otettu niin kuin myös valmiina järjestelmiä ihan tämän kiireisen aikataulun vuoksi, että ei ole sillä pystytty ehkä räätälöimään vielä loppuun asti, että näiden järjestelmien kehitys sitten myöskin tietenkin niin jatkuu nimenomaan sen yhtenäisen niin kuin toimintamallin, keskitetyn neuvonnan ja ohjauksen ja palvelutarpeen arvioinnin niin eteenpäin viemiseksi, että saadaan vielä enemmän palvelemaan sitä yhtenäistä prosessia sitten laadullisestikin nämä järjestelmät. Näin. Kyllä, Johannalla tuli tuossa paljon, että se varmaan just mikä olisi ehkä niin kuin mielenkiintoinen ero just näissä meidän kolmen maakunnan eri hankkeissa oli se, että Pirkanmaa lähti siitä, että me ei lähdetty, miten sanottiinkin, rautaa kehittämään. Eli ei lähdetty hankkimaan tai kehittämään mitään niin kuin sähköisiä järjestelmiä, että vaan olimme innokkaasti kuulemassa, mitä Varsinais-Suomessa Kymenlaaksossa tehtiin, ja sitten siellä Pirkanmaalla varmasti aletaan nyt sitten miettimään niin kuin enemmän näitä yhteisiä sitten, mitä tarvittaisiin, mutta just isona nousee se asiakasohjaaja, tarvitsee semmoinen toiminnanohjausjärjestelmän, semmoisen siihen työhön räätälöidyn, että hänellä on se yksi, kun kone aamulla avaa, mistä hän pystyy tosiaan niitä asiakkaidensa tilannetta seuraamaan, ja se järjestelmä olisi samalla myös just semmoinen, mistä myös se johto sitten näkee sitä niiden päätösten pohjaksi sitä tietoa, että millaisia palveluita ne meidän maakunnan ihmiset käyttää ja niin edelleen. Mutta ne on semmoisia, mitä Pirkanmaalla ei vielä ole käytössä, mutta kaikkihan just toi tavallaan ne toimintamallit, mitkä on just sitten tietysti siellä taustalla näiden sähköisten järjestelmien, on just se, että meillä on ne yhtenäiset palvelutarpeen arviointi, jos niitä voi niin kuin työkaluiksi sanoa, palvelutarpeen arviointipohjat, miten meidän asiakasohjaajat sen työn tekee, miten siellä puhelinneuvonnassa se arviointi tehdään. Rakennettiin omavalvontasuunnitelma asiakasohjaajan työn
tueksi kirjaamisen runkoa, että kaikilla on se sama tapa, miten se kirjaaminen hoituu, niitä päätöspohjat yhtenäiseksi, ettei tarvitse joka kerta niitä fraaseja miettiä erikseen. Tietysti ehkä isoimpana just ne palvelun myöntämisen kriteerithän on se hyvin tärkeä pohja sille, että minkä perusteella se tosiaan se asiakasohjaaja sitten sitä voi kertoa ihmiselle, että nämä nyt ovat ne kriteerit, millä sä tätä niin kuin julkisen myöntämää palvelua voit saada. Että jos ei näitä täytä, niin sitten on kuitenkin iso liuta niitä yksityisesti tuotettavia käytössä sitten. Ja semmoinen ehkä yksi, mitä me lähdettiin tuolla Pirkanmaan rakentaan, oli niin kuin sovellettiin CGA-mallia, eli tulee lyhenne sanoista Comprehensive Geriatric Assessment-mallia, joka siis on ihan lääketieteessä hyvin tutkittu, testattu, hyväksi tunnistettu tapa, mutta ei niinkään semmoinen, että sitä tuolla ihmisen kotona olisi sovellettu, mutta tavallaan just se, että olisi semmoinen yhteinen toimintamalli siihen yhteistyöhön eri ammattilaisten välillä ja tosiaan semmoiseen kuntouttavaan arviointijaksoon yhteiset mallit, että tosiaan just se, että kun ei se asiakasohjaaja sitä kuitenkaan sitä kaikkia työtä yhdessä tee, niin miten se hoituu tiimissä se yhteistyö, mikä on sen kotihoidon sairaanhoitajan tehtävä, mikä on sen kotihoidon lääkärin tehtävä, mikä on se fysioterapeutin tehtävä, niin tietysti nämä kaikki toimintamallit siellä pitää niin kuin taustalla olla ennen kuin sitä järjestelmää siihen voi päälle sitten alkaa rakentaa. Tuli taas vähän pitkästi. Tuossa Anja kysyit sitä vähän niin kuin sitä maakunnan näkökulmaa, että nythän tässä on varmaan maakunnat eri tilanteiset. Toisissa on jo näitä kuntayhtymiä ja toisissa on sitten ne erilliset kunnat tai kaupungit. Ja meidänkin hankkeessa huomattiin, että osittain pystytään, vaikka on erilliset hankkeen aikana oli erilliset kunnat ja kaupungit, niin pystytään yhtenäistämään juurikin niin, vaikka tehdään yhteisiä toimintamalleja, aletaan niitä noudattaa ja sitten osa näistä ICT-järjestelmistä pystyttiin rakentamaan yhteiseksi. Mutta sitten tietysti osassa tulee tämä tietosuojan näkökulma, koska asiakastieto on sitten siellä rekisterinpitäjän vastuulla, niin ihan vallattomastihan tämmöistä integroimista ei sitten voi tehdä. Mutta se, mitä meillä nyt hankkeen aikana päästiin tekemään, niin on myös nämä tämmöiset verkkosivut ihan kuntalaisille, asiakkaille, ammattilaisille. Kymenlaakson opastin.fi-verkkosivut. Sitten me luotiin tämä Kymenlaakson palvelutuottajarekisteri parasta palvelua järjestelmään, parastapalvelua.fi-järjestelmään. Sitten me hyödynnettiin meidän alueen sosiaalialan osaamiskeskuksen kehittämää tätä yhdistysinfo.fi-hakemistoa, josta löytyy sitten yhdistysten ja järjestöjen tietoa. Ja sitten me otettiin käyttöön tämä RAI, että maakunnassa meni samaan aikaan tämä RAI-HC:n käyttöönotto, joka ei ollut meidän hankkeen vastuulla, mutta meidän hankkeessa sitten kokeiltiin tätä RAI-CA-arviointivälinettä ja se jäi sitten pysyvään käyttöön. Ja saatiin tosissaan tämä yhtenäinen RAI toimintamalli tähän palvelutarpeen arviointiin ja myös nämä RAI-viitearvot sitten maakunnallisesti palveluiden myöntämisen perusteisiin. Ja tosissaan niin kuin tätä yhtenäistä toimintamallia sitten sinne asiakasneuvonnan tasolle ja palvelutarpeen arvioinnin tasolle. Ja meillä oli kanssa aika mittava sitten tämä tämmöinen asiakasohjaus, sen asiakasohjaajan tämä, te puhuitte toiminnanohjausjärjestelmästä, me käytettiin sitten prosessinohjaus- tai asiakasohjaussovelluskäsitettä sitten hankkeen aikana ja tehtiin iso mittava kehitystyö siihen, mutta hankkeen aikana se niin kuin yhtenäisesti kehitettiin yhtenäiseen toimintamalliin, mutta otettiin käyttöön vaan Kotkan kaupungissa, koska tosissaan sitten tuli tämä tietosuojanäkökulma, että ei pystytä rakentamaan sitä yhtenäistä järjestelmän tasolla vielä, kun ollaan eri organisaatioissa. No jos nämä toiminnanohjausjärjestelmät nyt tietysti ovat erittäin tarpeellisia ja uusia työkaluja, joita tarvitaan tämmöiseen uudenlaiseen toimintaan, mutta
Täällä nyt on tullut tällainen kysymys täältä netin kautta, että ja tämä nyt liittyy tähän tietojohtamiseen, minkälaista tietoa tämä toiminnanohjaus nyt järjestelmä sitten voisi tuottaa, mutta onko teillä sellaista näppituntumaa nyt sitten, että onko tämä asiakasohjauksen käyttöönotto nyt muuttanut niiden asiakkaiden ohjautumista eri palveluihin? Pystyttekö te niin kuin tavallaan sanomaan sitä, että miten tämä on muuttunut? Vai onko se muuttunut? No kyllä ainakin Kotkan osalta tuli semmoista palautetta, että on muuttanut, että on niin kuin sitä ennakoivia ratkaisuja vahvistanut. Ja sitten meillä oli myös, rakennettiin tämmöinen niin kuin yhteinen tehostetun asumispalvelun toimintamalli, johon kuului tämmöinen arviointijakso, niin siinä näkyy myös sitten, että se on niin kuin parantanut sitä kotona asumisen tukemista. Tuosta asiakasohjaussovelluksesta saa monenlaista tietoa, että me on rakennettu siihen, kun se on rakennettu nyt tavallaan siihen asiakasohjauksen prosessiin, niin sitten se tuottaa sen tiedon myös sen prosessin mukaisesti. Eli sieltä nähdään ihan sitten ne yhteydenotot, ja paljon niistä on ollut tämmöisiä neuvontayhteydenottoja, jossa henkilö ei ole edes tarvinnut tunnistaa, ja paljon on siitä kokonaismäärästä ohjautunut palvelutarpeen arviointiin, ja sitten nähdään siitä palvelutarpeen arviointiprosessista tietoa. Siellä pystytään myös segmentoimaan näitä yhteydenottoja, että minkälaisia tarpeita sieltä tulee esille. Ja tällä hetkellä se segmentointi ei ollut, tai hankkeen päättyessä se ei ollut täysin valmista, kehitetään parhaillaan eteenpäin, että just näitä palvelupuutteita, mihin Johannakin viittasit, niin niitä sitten saadaan, että jos oikeasti, tai jos rakennetaan järkevästi se toiminnanohjausjärjestelmä, niin sieltä saadaan tietoa myös siitä, että mihin ei ole ratkaisua tällä hetkellä esimerkiksi palvelujärjestelmässä, jotta asiakasohjaus pystyy viestimään sit niistä tarpeista tänne palvelujärjestäjälle. Haluuko Essi tai Johanna jatkaa? Varmasti just että jos se toinen kysymys oli just, että kuinka niin kun on näkynyt se asiakasohjauksen merkitys, niin sehän on varmaan se, että lyhyellä aikavälillä niitähän on aika vaikea, että tietysti mitä me nyt seurataan joka kunnassa, jotka on ehkä sitten niin kun ensi keväänä taas, kun otetaan uudet tiedot yhteisesti ulos ja päästään niitä vertaan, niin näkee taas ehkä vähän enemmän, kun se on kuitenkin sitten yli vuoden monessa kunnassa se asiakasohjaus pyörinyt, että nähdään just vaikka, että no onko kuinka se kotihoidon käyttö on lisääntynyt, mitäs asumispalvelut ja muut, että niissä oli kuitenkin aika paljon kuntakohtaisia eroja tietysti, kun lähdettiin tilanteesta, että jokaisella oli se oma palvelurakenne ja tietysti pienissä kunnissa se on usein, ja mitä se THL:nkin tulokset tuossa just oli, että kotihoitoa kuitenkin pääsääntöisesti tuotetaan Suomen maassa, niin kuin kunnat itse tietysti, kun sitä tarjontaa on paljon enemmän vaikka näissä isommissa kaupungeissa kuin sitten maaseutukunnissa, mutta asiakasohjaus on se, että kyllä se siellä pikkuhiljaa koko ajan varmasti vaikuttaa just siihen, että kun sieltä se viesti tulee, että hei, nämä meidän asiakkaat nyt tällaista palvelua ne nyt tarvitsisi, niin tietysti sitä kautta se palvelukenttäkin lähtee muotoutumaan, että esimerkkinä just se, että sieltä on tullut just näitä, että juuri näitä kotihoidon tehostetun palveluasumisen välimuototarpeita paljon ihmisille, mutta näähän on just sitä, mitä tietoa me sitten sen saataisiin järjestelmän kautta saataisiin niin kuin helposti, että nyt joudutaan sitä sitten vähän hitaammin keräämään, mutta mikä on sitä oleellista tietoa, mitä tarvitaan. Joo, meillä on varmaan Varsinais-Suomessa se tilanne, että meillä on nyt se palvelutarjoama siellä asiakasneuvonta.fi-sivulla ikään kuin mallinnettu. Eli siellä on niin kuin tällä hetkellä hankkeen päättyessä niin oli tilanne se, että meillä on niin kuin tietomalli siellä taustalla, jotta sieltä joskus jotain löytyisikin. Ja se on niin kuin tosi tärkeää, että se on rakenteinen ja sit myöskin, että siinä on mahdollisuus sit jatkossa niin yhdentyä sit näihin ihan kansallisiinkin järjestelmiin ja muuta, että mitä on, niin on pyritty se pitämään mielessä ja tosiaan niin sitä käyttöliittymää, että se olisi mahdollisimman niin kuin
maakuntalaisystävällinen, että et olisi semmoinen ymmärrettävä ja muuta, että oli siellä taustalla mikä ikinä valtakunnallinen luokitus tai muu sitten. Ja meillä tosiaan niin tilanne on se, että meillä tällä hetkellä niin on tullut hakemuksia nyt sitten palveluntuottajilta, eli he hakeutuvat tänne asiakasneuvonta.fi-sivulle itse ja pitävät myöskin nämä kaikki tiedot palveluista itse ajan tasalla. Eli he ovat velvollisia sitten myöskin katsomaan, että siellä on ajantasainen tieto, jotta siitä ei tule sitten semmoista palvelutarjoamaa, jos on aukioloajat väärin tai kerhon kokoontumispaikka väärin tai jotain muuta tämän tyyppistä, että miten ohjaudutaan vapaaehtoisen niin kuin työn piiriin tai muuta, niin että on pyritty luomaan niin kuin ne raamit ja ne on nyt valmiit. Ja nyt sinne alkaa oikeastaan kertymään vasta se kaikista tärkein, eli se palvelutarjoama, jota nyt sitten lähdetään voimakkaasti tietenkin niin markkinoimaan eteenpäin ja viemään eteenpäin, että saataisiin sinne mahdollisimman paljon iäkkäille suunnattuja palveluja, niin sote, hyte kuin muitakin. Et meillä on ollut nyt nämä kaksi palveluluokkaa, mitkä on eniten pohdittu pisimmälle, niin on ruoka ja ravitsemus ja kotiin tuotavat palvelut ja näyttää, että niissä sitten kaikista eniten onkin sitten kyllä kysyntää. Eli niin ne on ne luokat, mitä eniten on meidän neuvontapuhelimesta esimerkiksi kysytty tai otettu kontaktia näiden palveluiden takia, ja sinne on nyt sitten mahdollista hakeutua. Ja tosiaan meillä nyt sitten meidän tiimissä tällä hetkellä, että varmaan jatkossa voidaan sitten hyödyntää tekoälyä tai muuta sitten tässä palveluntuottajaksi hakeutumisessa, eli niin meillä on tällä hetkellä ihan ihminen, joka sitten hyväksyy ne julkaistut palvelut sinne, eli on lähdetty siinä sitten liikkeelle tästä, mutta jatkossa varmaan voidaan sitten viedä niitäkin asioita hyvin paljon enemmän eteenpäin. Ja sitten meillä on tosiaan se toinen asia, mikä ehkä on tässä tärkeä asia tässä niin kuin palveluihin ohjautumisessa, niin sitten kun onkin niin, että ei vielä niin kuin tarvitse näitä niin kuin maakunnan kriteerillisiä palveluja, niin pitää olla sitten myöskin mahdollisuus niin kuin siihen, että tarkastellaan muita palveluita niiden sijasta. Eli jos siinä palvelutarpeen arviointitilanteessa, niin meillä on jatko-ohjauksesta tehty tietty sapluuna, jolla tarkoitetaan juuri sitä, että jollei sitten asiakassuunnitelmaa tehdä eikä viranhaltijan päätöksiä niin kuin näistä kriteerillisistä palveluista, niin on mahdollisuus saada jatko-ohjaus ja se tehdään ihan jokaiselle asiakkaalle, jotka ei sitten niin kuin näitä kriteerillisiä palveluja saa ja kirjataan sinne ihan kunnan asiakas- ja potilastietojärjestelmään sitten. Eli on luotu niin kuin malli siihen, että pyritään ainakin siihen, että ohjautuu monipuolisemmin näihin palveluihin ja asiakasta arvioitaisiin tosiaan ensin ja mietittäisiin, että mitä hän tarvitsee tai kysyttäisiin, että mitä sinä itse tarvitsisit nyt pärjätäksesi kotona, niin se on se kaikista tärkein asia. Mutta mä niin kuin itse koen, että meillä on nyt 600 esimerkiksi järjestö- ja seurakuntien palveluja kerättynä, mutta että niiden vienti sinne sitten, että tulee se palvelutarjoama kaikille näkyviin, niin se on niin kuin suunnattoman suuri asia loppuviimein sitten, mutta että se on se, mikä lähtee nyt sitten käyntiin voimakkaasti ja lähdetään sitä viemään eteenpäin. Näin. No sitten tämmöinen iso tavoitteisiin liittyvä kysymys on tämä, että kun ajatellaan näin, että asiakas- ja palveluohjauksella ja sille, ettei tehdä päällekkäistä palvelua ja mahdollisimman ajoissa ohjataan kevyempien palvelujen tai järjestötoiminnan tai todellakin vapaaehtoistoiminnan niin kuin piiriin tai uudenlaisiin asumisratkaisuihin, niin mikä teidän vaikutelma on nyt tästä? Että voidaanko tällä asiakas- ja palveluohjauksella nyt sitten saada tätä kustannusten kasvun hillintää aikaan? Onko se jo näkynyt tässä toiminnassa näiden kahden ensimmäisen vuoden aikana? No tuossa Essi jo sanoikin aiemmin, että vaikea ehkä sanoa vielä hankkeen aikana, että varmaan sitten pitkällä tarkasteluajalla nähdään niin kuin paremmin, mutta mä uskon, että meillä on niin kun se vahvistunut, mutta edelleen tarvitaan niin kun vahvistaa tätä, että todella, että ne toimijat löydetään. Ja sitten näissä eri hakemistoissa esimerkiksi me on tunnistettu, että käytettävyyttä pitää kehittää, just että ne hakutoiminnot, jos nyt miettii vaikka meidän alueella käytössä olevaa sitä yhdistysinfo.fi, niin se ei täysin vielä ole semmoinen
käytettävyydeltään kuin me toivotaan. Eli paljon näihin asioihin tulee kiinnittää huomioon vielä jatkokehittämisessä. Ja sitten myös näissä, kun tätä palveluntuottajarekisteriä luodaan, niin että siellä kun palveluntuottaja nyt sitten voi hakeutua tämmöiseen maakunnalliseen rekisteriin, niin että hän sitten selkeästi ilmoittaa, millä alueella hän toimii, että tämä löydettävyys. Ja sitten tietysti mä ajattelen, että meidän palveluohjaajilla on todella paljon semmoista alueen hiljaista tietoa, että he tietää esimerkiksi just näitä vapaaehtoistoimijoita ja paikkoja, ja ne ei välttämättä, että niin kuin meidän yksi palveluohjaaja sanoi, että paljon he on etsineet ihan lehtien palstoilta ja keränneet mainoksia se sitten tämmöisessä isossa mittakaavassa, että miten se saadaan niin kuin tavallaan jäsentyneemmäksi niin, että me ei varmaan pystytä koko alueelta seuraamaan kaikkia paikallislehtiä ja keräämään lehti-ilmoituksia, vaan toivon tavallaan myös näiltä yhdistyksiltä, järjestöiltä, palveluntuottajilta, että he itse aktivoituu, että heidät löydetään. Kyllä komppaan tuota ja just tavallaan tähän siihen mallin vaikuttavuuteen, niin sehän nyt oli tietysti se yksi syy, miksi koko kaapumalli nostettiin IETO kärkihankkeeksi, että sitä ei niin kuin alettu aasta rakentamaan tässä näissä meidän hankkeessa, vaan tosiaan monelta paikkakunnalta, isommalta kaupungilta tai maakunnalta oli jo paljon niitä tuloksia olemassa, kuten vaikka just nyt Pirkanmaan näkökulmasta Tampereella, miksi tavallaan nähtiin, että tämä on tehty ulkoista auditointia ja nähty, että tämä on se kustannusrakenteen hallinnan väline, mutta tosiaan, että niitä ei välttämättä ihan niin kuin naps parissa kuukaudessa saada niin kuin näkyviin, vaan se on se isompi, saattaa vähän pitemmän aikaa mennä, mutta sitten taas myös se, mitä ollaan, kun tämä lähitoritoiminta oli semmoinen, mitä tuolla Pirkanmaalla on haluttu, tai lähdettiin tässä meidänkin hankkeessa levittämään, jatkokehittämään, niin myös sieltä, mitä saatu niitä tuloksia, että mitä on niin hyvin vaikea laittaa sinne viivan alle näkyviin, mutta muun muassa just se, että kuinka se, just kun niistä tiedetään niistä asioista, tämä lähitoritoiminta, se ennaltaehkäisevät palvelut, kun se tieto tulee ajoissa, saadaan ihmisiä yhteen, niin kun se vähentää sitä yksinäisyyttä, niin sille on hyvin vaikea sitten myöskään sitä hintalappuakaan sitten laittaa, varsinkaan näin lyhyessä ajassa. Joo, kyllä mä koen, että semmoinen kanssa niin kuin lähtölaukaus tähän on tehty, eli varmaan niin kuin on paljon niin kuin eri toimijoilla niin kuin oppimista tässä, että myös maakuntalaisilla, että pyritään etsimään ja opitaan siihen, että voi jotain muutakin olla kuin ehkä kunnallista palvelua tai muuta. Ja sitten ihan yhtä lailla esimerkiksi näistä asumisratkaisuista tuli mieleen, kun meilläkin on saaristoa ja muuta, niin varmaan semmoista, että ihan yhdessä asiakasohjaajien kanssa niin kuin pohditaan sitä, että miten minä ohjaan asumisratkaisuissa esimerkiksi iäkästä eteenpäin, että miten hän haluaisi ja mitä vaihtoehtoja on ja muuta tämmöistä. Että toisaalta asiakasohjaajatkin varmaan tarvitsevat semmoista koulutusta ja tietopohjaa siihen ihan yhtä lailla. Ja myös maakuntalaiset, iäkkäät ja omaiset ja muut, niin uudesta toimintamallista ja tosi laajasta muutoksesta on niin kuin kyse laajasti ajatellen. Aikaa tulee vielä viemään, mutta uskon siihen, että herätys tähän on saatu. Meidän aika alkaa niin kuin tässä pikkuhiljaa loppuun, mutta meillä on vielä yksi iso kysymys tässä käsittelemättä, että nyt kun me ollaan tämän on kärkihankkeen kokeiluna, te olette tämmöiset juurruttamishankkeet tehnyt, saaneet niin kuin nyt tavallaan tässä vaiheessa päätökseen, mutta mitenkä tämä nyt jatkuu ja mitkä on ne suuret suuria haasteita, mitä pitää niin kuin tässä ratkaista, että käydään tämmöinen pieni kierros tässä vielä lopuksi. No, Kymenlaaksossa on silleen hyvä tilanne, että on voinut siirtää sitten hankkeen jälkeen kapulan meidän tuonne Kymenlaakson sosiaali- ja terveyspalvelujen kuntayhtymälle Kymsotelle, jossa meillä on valittu, tai meillä on tulossa sinne koti-, asumis- ja hoivapalveluiden kokonaisuuteen asiakas- ja palveluohjauksen yksikkö, joka toimii nyt sitten niillä periaatteilla, mitä hankkeessa on lähdetty mallintamaan. Ja sinne on valittu palvelupäällikkö ja palveluesimies, ja he sitten vastaa siitä, että
tätä kehittämistyötä viedään eteenpäin. Ja se siellä on, on hankkeen jälkeen jo jatkunutkin. Ja tuota, se, mitä meillä ehkä keskeisesti pitää vielä, niin näitä sidosryhmien kanssa näitä palveluprosesseja kirkastaa. Jos lyhyesti Pirkanmaalla, joka hankekunnassa on nyt tosiaan lähitoritoiminta, puhelinneuvonta ulkoisen palvelutuottajan, ikäihmisten puhelinneuvonta ulkoisen palvelutuottajan toteuttamana ja asiakasohjaajat ja kunnat ovat ihan lautakuntia myöten tähän toimintamalliin ikäneuvossa kehitettyyn sitoutuneet ja myös maakunnan poliittinen ohjausryhmä ja johtoryhmät ovat siihen kannustaneet, että sitten näemme mitä sote-maakuntauudistus tuo tullessa, että missä vaiheessa lähdetään sitten niin kuin organisatorisesti tekemään sitä eri lailla, mutta nyt tietysti niin kuin kunnilla on se järjestämisvastuu, mutta niillä yhteisillä toimintamalleilla mennään. Vanhustyöjohtajan verkosto on se, joka sitä pääsääntöisesti seuraa ja valvoo. No, Varsinais-Suomessa myöskin niin saatiin tosiaan kaikki kunnat mukaan, eli meillä on päätökset ja hallinnointisopimukset joka kunnassa tehty, että kuntien rahoituksella lähdetään eteenpäin viemään näitä asioita ja sitten tietenkin erilaista ICT-kehitystä varmaan valtakunnallisten linjausten ja meidän Varsinais-Suomen muutosorganisaation linjausten ja sitten myöskin palveluohjauksen suurempien linjausten mukaisesti niin lähdetään kehitystyötä viemään eteenpäin, mutta että hallinnointi on tavallaan kunnossa ja nyt lähdetään pohtimaan ja geneerisyyttä erityisesti, eli myös muihin ikäryhmiin sitten, niin pyritään laajentamaan samantyyppistä mallia. Tämä kuulostaa tosi hyvältä, että juurruttamiskokeilu ainakin nyt niin kuin tässä kohtaa onnistui. Täältä tuli paljon hyviä kokemuksia, mitä voidaan niin kuin nyt sitten jakaa myös muihin maakuntiin. Kiitos paljon keskustelusta ja onnea ja menestystä jatkoon. Kiitos kaikille.